Tervetuloa Iltauutisten pariin. Täällä toimittaja Sisu. Historiallinen tapahtuma Oulussa. Kurkussanien diktaattori ja presidentimme tapaavat huippukokouksessa. Koko kaupunki kuhisee jännityksestä. Miss Blit. Vihdoinkin kahdestaan. Nyt voit lopettaa esittämisen. Todellakin. Olemmeko aikataulussa? Olemme. Linna puretaan piakkoin. Entäs mielenhallintalaite? Tuolla satamassa kontissa. Hyvä. Hei, anteeksi kun häiritsen. Mitä sä täällä touhuatte? Mikä toi kaatumisjuttu oikein oli? Meidän tiedä, riittyy tosi juuri jotain. Näinkö purkattaa linnan ja ottaisin tilalle joku mielenhallintalaitteen. Ai oikeesti? Meidän pitää jotenkin pelastaa tää linna. Niin pitää. Mitä? Aitakaa minun linnani tuhota! Oot sä niinku haamu vai? Ei oo, minä olen yksisarvinen. No minä olen haamu! Mutta siis, aitakaa minun linnani tuhota! Presidentti ja diktaattori juoni sitä. Joo, minun aikana oli kuningas. Joo, tekevätkö he mitään muuta? Joo, he antoi tähän päälle joku mielihallintalaitto ja voit hallita kaikkia ihmisiä. Aha. Minusta tuntuu, että joku tietää meidän aikeistamme liikaa. Minä soitan partiot heidän perään. Menkää hakemaan heidät. Nyt! Minä saatan pizzan. Tuokaa pizza 5 minuutissa. Tai ammutaan. Oja. Outoa, tää on mun työparin mikki. Mitäs täällä tekee? Katsotaas mitä täällä on sisällä. Äkkiä linnalle. Pakko ehtiä linnalle ensin. Ilmoittaa heti ruotsalaisille sotilaille. Ei Suomi on osannut ruotsia pitkään aikaa. No eikä se tämän Venäjää osa? No, Suomi on kyllä 100 vuotta itsenäinen. Ai no, tuo tuli kyllä kunnakaan. Varmaan kyllä poliisit käy. Joo. Okei, mennään. Joo, mennään! Ihan sama, lähdetään vaan menee. Okei.
Ja nyt se on julkaistu. Jee! Hyvä me. Presidentti ja diktaattori, teidät on pidätetty. Iltauutisissa päivää, Jenny täällä. Jymy uutinen. Salaliitto on paljastunut Oulussa. Presidentti ja diktaattori on pidätetty. Seuraan tilanta paikan päältä.